Yön kuumuudessa In the Heat of the Night on yhdysvaltalainen rikoselokuva vuodelta 1967. Se kertoo mustasta poliisista, joka ratkoo murharikosta rasistisessa pikkukaupungissa Mississippin osavaltiossa. Elokuvan ohjasi Norman Jewson John Ballin romaanin Musta yö pohjalta. Elokuva on jännittävä, josta näyttelijät tekevät parhaansa. Mutta elokuvaan on jäänyt koko joukko niin kutsuttuja klappivirheitä. Esittelen teille nyt niitä. Mainittakoon, että elokuvaan on saanut 5 Oscaria. Parhaan elokuvan, parhaan leikkauksen, parhaan miespääosan, parhaan äänityksen ja parhaan sovitetun käsikirjoituksen Oscarit. Toivottavasti nautitte esityksen. Ensimmäisenä kiinnittäkö huomiota tähän ketsupi- ja sinappipurkin keskenäiseen asemaan. No, irti toisesta. Nyt kiinnitetään huomiota tänne hyllyn päällä olevat naposteltavat. Siellä on yhdessä vasemmassa rivissä 5 pussia, sitten 4 pussia ja 2 pussia. Nyt huomataan, että ketsuppi ja sinappi on jälleen yhdessä tuolla seinävieressä. Nyt nähdään, että ketsuppi ja sinappi on tuolla taas erillään. Nyt huomataan, että tuonne hyllylle, jossa on naposteltavia, on tullut tuonne punavalkoinen pussi, joka siellä äsken ei ollut. Nyt jos katsotaan tätä valoa, mikä tuohon tiehen tulee, tällä autolla aika heikot nuo valot. Nyt pyydän kiinnittämään huomiota tuohon ikkunan tähän talon oikeanpuolimmaisen ikkunan verhoihin. Miten se on auki? Tuo on semmoinen 1/6 tuosta verhosta on tuolla oikealla puolella ja loput vasemmalla puolella. Nyt kun katsotaan verhoja, niin se on keskeltä auki. Nyt katsokaa nyt verhoja nimenomaan. Nyt kun Sam lähtee tuolta niin toi verhojen on jälleen silloin, että se on enemmän tuolla oikealla tuo. Ja nyt taas se on keskeltä tuo verhot auki. Nimenomaan katsotaan niitä verhoja, miten ne sijoittuu suhteessa tähän avonaiseen maisemaan. Nyt katsotaan tätä auton asemointia tähän tiehen. Se on täällä menosuuntaan näiden aivan oikeassa reunassa. Ja sitten tämä vasen seinä, niin se on aivan tumma. Siellä ei ole valoa lainkaan. Nyt sinne seinälle on tullut valoa. Ja nyt kun katsotaan tätä auton asemointia, niin se ei ole enää täällä oikeassa laidassa, vaan nyt se on tuolla keskellä tietä. Ja nyt katsotaan tämä ruumiin sijaintia, mikä tässä tiellä on. Niin jos tästä menee tuo tie, niin se on osin tien puolella niin, että ruumiin pää on täällä valtaväylän puolella. Nyt katsotaan tätä uhrin korvaa. Sieltä tulee verta ja sitten tämä korvan rakenne itsessänsä, sen muoto. Ihmisillähän on korvat peilikuvia toisistaan, että ne on niin tavallaan ihan samanlaisia, olipa ne kummalla puolella tahansa. Palataan siihen myöhemmin.
Nyt kun katsotaan tämä ruumiin sijaintia, niin täällä menee tämä tie, niin se on tällä sivutien puolella. Se on siirtynyt ja sitten pää on tällä kääntynyt toiseen suuntaan. Nyt kun katsotaan tämän ruumiin korvaa, niin se on erilainen kuin se oli äsken. Tällä on 3 kappaletta tämmöisiä pallukoita tässä korvan etuosassa, jota tällä äskeisellä ruumiilla ei ollut. Eikä siitä tullut verta nyt ollenkaan. Nyt pyydän huomioimaan seuraavia asioita. Täällä oven pielessä juomakori. Sisäovi on kiinni. Tuon ikkunan läpi näkyy tekstit. Ja sitten tämä ikkunan ja oven etäisyys toisistaan. Tämä etäisyys on noin 2,5 kertaa tämä oven leveys. Nyt kun kuvakulma vaihtuu, niin havaitaankin, että ovi olikin auki. Sitten kiinnittäkää huomiota tähän poliisin lakkiin, joka kokardi on tänne takaseinään päin. Nyt kiinnittäkää huomiota, tässä lampun jalustan edessä on tämmöinen kultakello. Ja Sam heitti nuo rahat niin, että kasana tuohon pöydälle. Nyt ne on levinnyt tommoseksi piuhkaksi. Ja se, että sillä kyniä ei ollut noiden seteleiden alla ollenkaan, eikä lompakon alla yhtään. Nyt pannaan merkille se, että tämä päällikkö laittaa tuon pullon tuonne kuoruista vasempaan laitaan. Ja nyt kun katsotaan noita rahoja tässä näin, niin ei ole enää viuhkainen ja sitten sinne alle on tullut, ja tuohon päälle on tullut kyniä, sininen ja harmaa. Nyt kun katsotaan näitä rahoja, niin sinne alle on tullut keltainen kynä lisää. Kun katsotaan tämän lampun etuosaa, niin siitä on se kultakello hävinnyt. Nyt siitä oli tuosta rahojen alta lähtenyt se keltainen kynä kävelemään, että se ei ole enää paikalla. No, sir. Nyt on tullut tuo keltainen kynä jälleen tuonne rahojen alle. Sininen kynä lähti kävelemään. Nyt Ötsel heittää tuon takin ensimmäisen kerran tuosta jalkansa yli ja nyt havaitaan, että tämä seinällä oleva teline, jossa on tämmöisiä muistilappuja, niin on kokonaan näkyvissä. Sitä ei harjasta mikään. Ja nyt kun katsotaan muistitelinettä tuolla, niin sen eteen on tullut 2 laatikkoa tuohon, jota ei äsken ollut. Jötsel heitti toisen kerran takin tuon jalkansa yli. Nyt voidaan katsoa, että juomapullo, joka oli tuolla puhelimen puolella, niin on siirtynyt tänne pöydän toiselle puolelle. Nyt kertaan, niin nyt tämä lamppu näkyy paremmin tässä, niin sitä kultakelloa, mikä siinä oli ihan aluksi, niin ei ole enää nähtävissä. Nyt kun katsotaan tätä juomakoria, niin sen pinta on noussut huomattavasti yli tuon pöydän pinnan. Nyt kun katsotaan etualalla on tämä laukku ja tämä lasinen
esine, niin ne on hyvin tässä näkyviä. Doesn't matter. Look at the man's time. He's with me. Nyt nämä esineet, mitkä tuossa äsken oli, niin ne on kadonneet. Laukku ja se lasiesine. Nyt kun katsotaan tätä korvaa, niin siellä ei ole niitä 3 pallukkaa. Jos siinä oli siinä, niin sieltä tulee jonkin verran verta. Nenästä tulee vähän verta. Nyt kun katsotaan tätä nenästä, niin ei tule verta. Ja nämä lasiesineet tuo salkku on palannut takaisin tuohon. Nyt taas nenästä tuli verta ja korvasta. I'll need a few things. Calipers. Some toothpicks. Nyt kun katsotaan, niin tätä nenästä näyttäisi, että ei tule verta. What's going on here, Chief? Who is this guy anyway? A two? Näinä vainajan nenästä ei tule verta. 250. Nyt voidaan katsoa tämän haavin tukkamuotia, että se pituutta. Se lyhenee tuolla matkan varrella. Nyt katsotaan täältä tausta maisemaa. Ja kohta kun ne ajallisesti noin minuutin 2 päästä tulevat tähän näin uudestaan. Nyt kun katsotaan, että täällä metsässä näkyy ihmisiä. Nyt kun katsotaan, niin toi syksy mennyt paljon pidemmälle. Parissa minuutissa. Nyt nähdään, että näitä taka-ajia on 7 miestä ja 3 koiraa. 4, 5, 6 koiraa. Tuossa voidaan pysähtyä katsomaan tuon haavihousuja. Ne on aivan paskaset ne on housut nyt. Nyt katsotaan näitä housuja, niin ne on ihan niin kuin pesulasta tulleet. Nyt näitä taka-ajajia on enää 4. Nyt kun katsotaan tätä, niin haavi juoksee siltaa pitkin ja hänen varjonsa on aivan sillan suuntainen. Ja farkut on taas ihan paskaset. Nyt poliisipäivillä on lakki päässä ja takki päällä. Sivuikkuna auki ja tää pikkuikkuna ja sivuikkuna molemmat on auki. Nyt kun katsotaan tätä, niin varjo ei ole enää sillan suuntaisesti, vaan 2-3 tuntia eteenpäin. Pikkuikkuna on kiinni ja tämä sivuikkunakin näyttäisi, että se on saattanut olla auki, mutta tuo pikkuikkuna on mennyt kiinni, joka äsken oli auki. Nyt Virgil tulee pitkin katua ja aurinko paistaa hänen selkäänsä. Nyt kun hän tuli sisälle, teki 180 asteen, tai tulee sisälle, niin aurinko on tehnyt 180 asteen käännöksen. Sehän tulee nyt katua pitkin tuo aurinko toisesta suunnasta. Varjo tulee tälle väärälle puolelle. Jos äsken ikkunan ja oven leveys oli taas se leveä, niin nyt se on kapea. Jos kiinnitetään huomiota tuohon lakkiin, joka on tuossa pöydän päällä, niin se kokari on nyt tänne takaseinään päin. Nyt kun katsotaan, niin aseteline on tyhjä aseista. Nyt täällä vaatetelineessä ei ole lakkia eikä takkia, ne on poliisipäällikön päällä.
nyt kun katsotaan tätä varjoa, joka syntyy, kun Virgil on täällä huoneen takana. Äsken aurinko paistoi tien suuntaisesti vasemmalta. Nyt se on mennyt eteenpäin. Sinä aikana, kun hän oli tuolla sisällä, ehkä 5 minuuttia. Se on kulkenut 2 tuntia, 2-3 tuntia, ehkä enemmänkin eteenpäin. Nyt huomataan, äsken toi lakki, joka tuossa pöydällä oli kokari takaisin päin, nyt se on kääntynyt tänne. Nyt toi lakki on kääntynyt jälleen tänne takaisin päin. We don't need you or your microscopes anymore. You can tell that to your chief. We don't need him or you. Mrs. Colbert can that. I've already told her. I see. Ja nyt katsotaan tää ruhjetta, niin se on punaisempi, siinä on enemmän verta. I picked it up, I tell you. He was already lying there. He was lying there next to him. Poliisipäällikkö tuli ilman takkia. Lakki oli päässä, mutta takki on nyt ilmestynyt tonne. Äsken se oli tyhjä toi valtateline. Hyvin mystinen. Well, Virgil, nobody threw your brains to the hogs, that's for damn sure. Hold on there, Arnold. Open her up again. We've got another customer. Nyt nähdään, että aurinko paistaa mutta ikkunasta käytävän suuntaisesti. Hey, man. You're not here. That's all right. Don't put it somewhere there. Hey, man, you hear me? You're coming here. I thought you were supposed to be a fool. Hey! Hey! Haapin käsi on tuolla nyt kokonaan ulkona. Nyt se on kiinni tuossa kaiteessa. Ja aurinko paistaa nyt tuolta sivuikkunasta. Ja sitten huomioikaa nyt tämä punkka täällä näin, sen petaus. What you doing? Nyt toi petaus on muuttunut. Se on mennyt tuo peitto tänne lähemmäs seinää. I mean, that's... Nyt kun katsotaan niin se on erilainen taas, kun se oli siinä välikuvassa. Ja haavin tukka on lyhentynyt siitä, kun sehän metsässä juoksi. Start to sway it. Nyt sen tukan näkee selvästi, että se on lyhentynyt. I can ask at the desk, you know. Well, hey, but Ja nyt toi vamma on minusta vähän eri paikassa. Nämä etualla olevat leidit häviävät tästä yhtäkkiä kummasti. Pyydän kiinnittämään huomioon 2 eri asiaa. Poliisipäällikkö pysäköi auton oven tulevan kulkureitin kohdalle ja sitten täällä sivulla on 1 traktori. Nyt se poliisipäällikön auto on kadonnut sieltä ja niitä traktoreita on nyt 2. Me about a cover-up arrest? Nyt huomataan, että tuo poliisipäällikön auto on palannut tuonne alkuperäiselle paikalle. Tässä kun katsotaan, niin tuo auto, se tarkkaa olla ihan enää siinä tien kohdalla, vaan se on mennyt vähän eteenpäin. don't you worry about a thing. Believe me, we're gonna take care of everything. Kiinnitän huomioon tähän ikkunan alla
apukärryihin ja tuohon kulkukoiraan, joka on vapaana. Kulkukoira katosi ja kärryt eivät ole enää samalla paikalla, vaan ne on siirtyneet vähän tänne päin. Nyt se on ikkunan oikealla reunalla. Nyt katsotaan näitä varjoja ja tulee ennen kuin keskipäivä auringosta. Nyt kun auto lähtee, niin auton varjo on ilta-auringon varjo. Katsotaan tässä lakin alla osittain on tämmöinen paperilehti ja siinä on kynä. You watch and see you don't. I'm aware of the risk, Tom, but like it or not, we're stuck with him. Not if the chief here is right on the ball. Nyt se ei ole enää tuolla alla. You say, chief. Nyt siinä on 2 kynää. Let that old kid on. Tuolla sängyn päällä on laukku, jossa on ravatteja. Can you tell me about your husbands? Täällä sängyn päällä on, mutta siellä ei ole suinkaan kravaatteja. Enemies. What's Endicott? Aina down, eli alas. Kuitenkin tää nousee ylös tämä. Nyt ikkunasta nähdään, että tuolla on tämmöinen harmaa auto tuolla taustalla. Sitten tähän penkille paistaa aurinko. Nyt siihen ei paista enää aurinkoa. Nyt nähdään, että tuolla ei ole sitä autoa enää, vaan siinä on ihan jotain muuta. Jalkatilaa ei paista aurinko. Nyt paistaakin yhtäkkiä. Äsken oli kuva niin, että siinä tämä auto oli 2 auton välissä. Nyt on niin kadonnut. Nyt se on taas näiden 2 auton välissä. Nyt se taas on eri lailla. Ja taas on tuolla autojen välissä. Find anything? Nyt huomataan, että aurinko on pilvessä, ei paista aurinko lainkaan. Nyt kun tulee tänne talolle, aurinko paistaa puolipilvisen taivalta. Mies on työskentelee tuolla ehkä 3 metrin päässä tuosta rakennuksesta. Nyt auto hyppäsi taaksepäin jonkin matkaa. Ja mies on tullut eteenpäin nyt parikymmentä metriä ainakin. Nyt huomataan, että tuo auringonvalo, joka äsken oli, niin se on nyt hieman eri asennossa. Tässä on ehkä tehty tunti uusilta kuvauksia. Nyt huomataan, että aurinko paistaa, tai tämä varjo tulee paljon jyrkemmin alas tuolta kuin äsken. Että se aurinko on edennyt. Päinvastoin niin tämä on
tämä on kuvattu ensin ja sitten äskeiset tapahtumat niin sen jälkeen, koska aurinko on mennyt eteenpäin tässä välissä. Eli Listen, you know something I don't know? nyt taas niin äsken se varjo tuli tuohon noin suurin piirtein, nyt se on hypännyt eteenpäin. I found a piece of Osmander in Cobert's car. A piece of what? On the brake pedal. Osmander. Fernroot. Fernroot. Oh, is Mr. Endicott here? Yes, sir. He's out in the greenhouse. Would you follow me, please? Nyt ollaan taas siinä edellisessä auringon asennossa noin suurin piirtein. Että siinä tehtiin leikkauksessa sellainen väliotos. Nyt kun katsomme tätä syksyn etenemistä tässä kuvassa ja kohta, mitä Kilefsi saapuu paikalle. Nyt kun katsotaan, että on huomattavasti vihreämpi syksy, ei ole vielä niin pitkälle kuin äsken. Nyt katsotaan tätä ja kuunnellaan näitä kolahduksia. Siellä on niin yhdellä on lapio ja näillä on näitä ketjuja ja muuta. Nämä kolahdukset on eivät kuulosta siltä, että ne olisi jotain ketjua vastaan tulee. Nyt tässä oven vieressä on tämmöinen kaljakori. Nyt tuolta on tuo ketsuppi ja sinappi hävinnyt kokonaan. Ja sitten tuonne karkkihyllylle on sekoittunut sillä tavalla, että tässä oli vain yhdenlaisia. Nyt siinä on tullut tuosta naapuririvistöstä yksi pussi. Muuten se on niin samanlainen kuin se oli sen alkutilanteen. Huomata, että auto on nokka seinään päin. Nyt kun katsotaan tuonne karkkihyllylle, niin siellä on vähän erilaista. Sam istuu tuonne pelkäjän paikalle. Right, you can move us. Officer Wood. Auto on parkkeerattu sillä lailla, että se on niin nokka seinään päin, mutta se lähteekin suoraan. Se kääntyy itsestään. Katsotaanpa, että nämä valot on melko kirkkaat. Verraten tähän näin, ihan niin kuin tuolla auton katolla olisi äsken ollut valot. Ja, Our man is Endicott. aseet on palannut tuonne asekaappiin. Didn't you catch Sam in a lie last night? Nyt nähdään, että tuossa pöydällä on yksi pullo, tuo viskipullo. You know about insomnia. Nyt siinä on ilmestynyt toinen pullo pöydällä, semmoinen vesipullo. Bourbon can't cure it. Nyt se juomapullo on kadonnut taas. Se oli tuolla. Nyt se vesipullo tuli taas näkyy. Nyt tuo viskipullo on kadonnut tuolta pöydältä. Juomapullo jäi. Nyt huomataan tuossa edustalla noita juomakoreja. Tässä on 4 kappaletta noita. Siinä on. Huomataan, että tämä mainospanneri tässä on niin kuin tänne ovelle päin. Mama, I'm not Nyt tämä panneri on kääntynyt. from around here, but you can put me on my train.
Nyt kun katsotaan, niin nyt näitä juomakoreja on vain 3, kun äsken niitä oli 4. Tässä sivusta oli kanssa pari koria. Hyvin. Nyt vielä yksi virhe. Näitä Courtneyn veljeksiä oli 2, mutta niistä mainitaan vain toinen. Molemmat oli siellä poliisitalolla. I've just gotten off the phone with the FBI lab. We can prove that. Katsotaan näitä takana olevia sädeverhoja. Nimenomaan Virgilin takana olevia sädeverhoja. Guilty man. Who? Sam? Nyt ne on kiinni, eli äsken auki. Nyt ne on auki. Our man is Endicott. You just think a minute. Didn't you catch Sam in a lie last night? And yes. Nyt kun katsotaan, niin ne on kiinni jälleen.